Tervetuloa Urpon läskiherkkuihin ja tänään tehdään aamiaispannukakku tai jotain sen takasta ja siihen tarvitaan yksi kananmuna ja lorausmaitoa. Siihen laitetaan vähän sokeria ja vaniliinisokeria ihan tuommoinen tira. Ja sitten sinne laitetaan suolaa, tuommoinen sopiva määrä. Ja tässä meillä on vehnäjauhoja, niitä me otetaan pari lusikallista sille lusikalla. Noin. Ja sitten me sotketaan tästä tämmönen taikina. Ja koska tästä tulee tämmönen aamiaislettu tai aamiaispannukakku tai sinne päin mitä tahansa, niin tästä tehdään suhteellisen jäykkä tästä taikinasta, niin laitetaan vielä sinne yksi ruokalusikallinen ja sitten siitä saadaan tämmöistä jäykkyyttä. Aika vielä niin kuin tämmöistä juoksevaa, mutta tämä sitten annetaan turvata sen aika, että saadaan tämä hirvittävä sotku tästä Urpon keittiöstä siivottua. Tässä on ilmeisesti muu perhe käynyt kokkaamassa, kun ei ole siivottu jälkiä, niin palataanpa siinä vaiheessa, kun jatketaan. Nyt on keittiö siivottu ja Urpon tähän aamulettuun, niin siihen tulee tämmönen ylikypsäksi ehtinyt banaani. Ja siitä otetaan nämä roippeet pois ja sitten se otetaan päät pois ja ne syödään heti. Tämä banaani on nyt parhaimmillaan. Tämä on kypsää ja pehmeitä, makeita. Ja tehdään tästä tämmöistä pientä viipaletta. Eli nyt jo kaikki arvaa, minkälainen annos tästä on tulossa. Ja meillä on nyt pannu kuumentunut sopivasti ja tässä meillä on tämä lettutaikina, niin kaadetaan se tuohon keskelle. Noin. Tästä tuleekin ihan yksi iso lettu. Ja sinne vaan kaikki noin. Ja sitten vähän epätasapainossa, kun tämä Urpon keittiö on, niin väännetään sitä noin. Ja sitten tässä vaiheessa niin laitellaan nämä banaanit ihan tähän keskelle vaan. Sen verran kun niitä siihen kohtuudella sopii. Yksi banaani on tämmöiseen aamiaisjuttuun niin aika lailla sopiva ja yritetään laittaa ne silleen suurin piirtein tasaisesti. Näin. Näin meillä on banaanit siellä. Nyt odotellaan, että ne vähän paistuu. Minä pienensin levyä vähän tuossa. Lämpötilaa siihen laskin neloselle. Ja tässä kun paistaa tätä ensimmäistä lettua, ylipäänsä milloinkaan, tai ainoata lettua, niin kannattaa olla rauhallinen. Se nimittäin vie aikansa ennen kuin se siitä kypsyy kunnolla. Ja sinne voi välillä kurkkailla vähän tänne alle tälleen, katso, että nyt se rupeaa vähän sieltä ruskistumaan, mutta ei vielä tarpeeksi. Ja sitten mulla on semmoinen ajatus, että mä käännän sen tuohon päälle sillä, että teen siitä semmoisen neljän tai no ehkä puoli kuu olisi tullut paremmin, jos olisi pistänyt vaan toiselle puolelle noin banaanit. Ja tää on sen verran paksu, että näinköhän tää taittuu hyvin siitä ongelmitta, mutta tutkitaan. Nyt tää varmaan on
on jo ruskistunut jonkun verran ja käännetäänpä sitä noin. Ja sitten käännetään tältä toiselta puolelta. Joo, tämähän on ruskistunut tosi hyvin. Ja sitten täältä noin ja täältä noin. Tää on alkaa olla kutakuinkin valmis ja sitten se on ihan musta melkein. Mutta tässä on, tää ei ole palanut, vaikka se siinä kamerassa näyttää aina tosi mustalta, niin kuin se pannukakkukin näytti, niin ei tää ole palanut. Ja nyt pistettiin levyjä pois ja annetaan se vielä vähän tuossa muhia, että se kypsyy sitten kokonaan. Ja kerätään noin kaikki arvokkaat voit tuolta tähän mukaan tällä lailla kierittämällä sitä ympyrässä ja samallahan tämä paistinpannukin tässä putsaantuu. Ja sitä ei tarvitse sitten erikseen hirveästi pestä. Mutta nyt sitten otetaan lautanen ja mäiskäytetään se siihen lautaselle. Näin. Ja sitten tehdään semmoinen operaatio, että annetaan pois kuumalta levyltä. Ja otetaan tästä semmoinen hieno kuva tästä meidän. Sitten suoritetaan maisto-operaatio ja otetaan tuosta palanen, missä on banaania ja pannukakkua. No, tää nyt ei sujunut ihan niinku Strömsössä, mutta maistetaan nyt, jos saadaan tuolta otettua. Joo. Lämmin banaani on kyllä, tää on kyllä hyvä. Ja tässä meillä tuli kuvaajakin maistamaan. Kerros, miltä maistuu. Mä en tiedä, jos pesin hampaat. Just pessu hampaat, niin ei tiedä miltä maistuu, mutta hyvä se oli. Joo, tämmönen oli Urpon aamiaislettu. Tilaa kanava ja ei muuta kuin heippaa!